Tervepä terve ja tähän väliin tämmöinen lukuvideo. Ajattelin, että voitaisiin vähän tarkastella täältä mun taloprojektista löytyneitä vanhoja lehtiä ja monennäköisiä tällaista tullut vastaankin ja melko hyväkuntoisia nämä on, että vähän näissä on semmoista ikävää hajua, mutta muuten sillä lailla ihan siistejä, että voitaisiin tuosta nopeasti vähän lukaista läpi, mitä täällä on. Mutta siinä ensimmäisenä meillä on tätä tosiaan Suomen autolehtiä. Onkohan tuo nyt sitten, että kesäkuu 1978 vai veikkaa sitä tuo on kuukausi tuo kutonen tuossa, mutta kohtalaisen vanha lehti ja ikäiseksi ja hyväkuntoinen on. Varmaan niin kuin paljon mielenkiintoista sisältöä jollekin harrastajalle etenkin ja totta kai muutenkin. Tässä on mahtavia vanhat mainoskuvat. Paljon on tekstiä. Sitä nyt sen kummemmin lähden lukemaan tähän, mutta vähän tällä lailla selata, että mitä siinä on sitten sisältönä tässä Suomen autolehdessä ollut tuolla 70-luvun loppupuolella. Aika asialehdeltä vaikuttaa tietysti. Ja mikroprosessorit sitten jo ollut valtaamassa autoalaa. On kyllä tiukkaa tekstiä on kyllä ollut nämä lehdet. Pistetään tämä talteen kyllä sitten ehdottomasti. Mutta siirrytäänpä nyt seuraavaan lehteen. Siinä meillä on Upon mainoslehti ja tämä oli mielestäni takana oli 1960. Millaistas tuota kodinkonetta sitten ollut tarjolla vuonna 60? Miksi jääkaappi? Millainen jääkaappi? Siinä on hyviä kysymyksiä kyllä. Murrosaikaa varmasti ollut monellakin tasolla. Se on kyllä mahtava tämä tyyli näissä 50-60-luvun lehdissä ja vielä 70-luvun lehdissäkin kyllä oli samanlaista värimaailmaa ja näin siinä pesutuvalle uutta vehjettä. S-pesukone. Ja Upo kultanuolikone siinä. Ja mitäpä mies pyykistä tietäisi. No niin. Kuivauslinkoa ja liedestä asiaa. Ja siellä muuten on keittiökalustusta vanhaa. Ja no niin, ja nyt on sitten talousliedet. Sähköliesiä nämä taitaa tässä olla. Ja sitten on kaasuliesiä. Täällähän oli Pirtilä Ruusenleevin kaasuliesi. Tässä nyt on näitä Upon malleja kilpaileva. Ei ole tutun näköisiä. Tuo on muuten hauskan näköinen. Sehän on niin kuin naama olisi tuossa. Punainen nenä ja silmät ja suu. No niin. Maidonjäähdyttäjä ja tiskitasoa siinä ja yhdistelmäpesupöytää. Sitten vielä Upo-valimotuotteista. Joo, ihan. Asialehtihän tuokin on ollut. Sitten on tämä Högforsi. Tästä en löytänyt vuosilukua mielestäni mistään, kun koitin katsoa. Tämä on tosi hyväkuntoinenkin vielä. Ehkä paras näistä kaikista, mutta siinä on heti nestekaasuliesiä ja puuliesiä. No niin, siinä on mielenkiintoista settiä. Tuossa on tuo Högforsin Siro-maja ja Siro 55154143. Tässä on kyllä semmoinen näppärän kokoinen puuliesi. Sitä mietin, että pitäisikö tänne
Virtillekin hommata vielä semmoinen tuon pikku Höökvorsin tilalle. Tämä voisi olla paljon mukavampi. Mukavampi kyllä mahtuisi vähän pidempää puutakin. Puutakin sitten siihen. No niin, ja täällähän on tuttu näky. Tuttu näky sitten. Eli tämä on mielestäni, tai siis no, hetkinen, Rapid 8, eli 20. Ilman jalkoja hyvä meikäläisellä täällä on. Ja hetkinen, sitten näitä olen mielestäni monessa paikkaa nähty, että on integroitu niin kuin nyttemmin nykyaikaisesti niin muurattuihin rakenteisiin, että semmoinen suosittu ratkaisu on ollut. Tämä on vähän kyllä pieni tuo Rapid 20 semmoiseen, että jaloilla jossain kesämökillä se menee kyllä varmaan ihan täydestä. Siinä on hienoja kamiinoita. Tuo on vallan mahtava, mahtava kamiina. Tuommoisen kuin jostain löytäisi. On se aivan huikeeta. Tämä on hyvä lehti tämä. Sitten on noita kattiloita. Keskuslämmitysliesi. Niin, tässähän on nyt tämmöinen keskuslämmitysliesikin sitten. Jossain autiotalovideossa näitä on sitten tullut vastaankin, mutta Höökvorsia ei. Hakkeen poltin siinä on ja sitten vielä batteria ja kylpyammeita ja allasta. Joo, ihan tuota mielenkiintoinen kyllä kaikin puolin, mutta edetäänpäs nyt, aika rientää. No tässä oli vaan tämmönen tuota tulisia laitteiden muurausohjeita. Ohjekirjani tuota, tässä on paljon hyviä kuvia, siis ihan oikeasti, niin kuin tänäkin päivänä kyllä mielenkiintoista. Täällä oli leiviuunin muurauksesta ja, no, saanko mä nyt sivua käännettyä, pönttöuunin muurauksesta täällä oli, sinan puuliesi muurattu ja muuripata muurattu versio ja, no, taisin mennä nyt ohitte jo siitä. Savupiippua. Ja siinä on läpivientä ja savupiippua. Ja siinä on huoneuuni nyt sitten. No niin, siinä on pönttöuuni. Tämä on kyllä fiksu, fiksu tota homma. On nämä ohjeet tuosta kerroksittain ja näin. Mutta joo, siirrytään eteenpäin tuosta. Sitten on Askon tota lehti vuodelta 1962. Tämä onkin vähän väriä saanut, mutta ihan ehjä ja hyvä kuntainen muuten. Ja Askon kalusteita sitten voitaisiin nyt plärätä vähän nopeasti tästä läpi. Ei videolle tulisi järkyttävästi mittaa, mutta 60-luvun kalustetta ja tyylikästä. Ihan niin kuin monessa paikkaa nykypäivänäkin voisin nähdä tällaista sisustusta. Ja siinä on sitten jo tuolloin yhdistetty vähän niin kuin uutta ja vanhaa. Tuolla on komea tuo senkki tuolla takana. Ja nämähän on kanssa kovaa huutoa tänä päivänä, uskoisin näin. Eero Arnion suunnittelemaan. Sitten on vähän pihakalustetta siinä ja tuommoiset tuolit täältä löytyikin, minä ne fiksasinkin. Niistä voisin kanssa tehdä pienen esittelyvideo ehkä jossain kohtaa. Oma kotitalo yläkerta, nuoren parin ensimmäinen koti. No niinhän sitä monesti on kyllä tarinoita kuullut, että vanhempien yläkerralle sitten muutettu ja aloiteltu siltä elämää, vaikka sillä hetkellä kun on rempattu omaa kohdetta tai rakennettu. Onhan noita. No joo, hypätään tästä nyt seuraavaan. Mä vittin liikaa koruta, mutta siinä on taas mineeritti mainoslehtinen. En minä kyllä tätä täällä sen perusteellisemmin selata, kun tämä nyt on tämmöistä vähän kuivaa raksasisältöä. Mutta sitten nämä viimeiset, tämmöiset pienet. Tämä on tosi hieno. Esko ja Osku. Tämä on tota Tyrvään kirjapaino Oy:ssä, niin vammailla saa 1951 painettu. Melko hyvä kuntoinen, vähän on haju haittaa tässä.
tai tämmöinen joku lasten tarina siinä. Pistetäänpä eteenpäin. No niin, ja sitten on tämä Leino Oy liesituotteet 59 vuodelta, niin tämä on kanssa mielenkiintoinen. Tässä on mielestäni oli jossain sitten se kesämaja liesi. Leino liesi. Täällä oli se keskuslämmitys. Ravintola liesi. Keskuslämmitys liesi siinä, joo, kyllä. Ja sitten on tämmöisiä keittiökattiloita ja keskuslämmityskattilaa. Hyviä kyllä nämä. Tämä on kanssa mielenkiintoinen, kun vähän näitä puusepääntöitä itsekin harrastelin. Lovileikkauksista tämmöinen vanha 69 vuonna Porissa painettu niin juttua tästä lovileikkaustekniikoista. Ja näin täällähän on tämmöinen, näitä jotakin on tehtykin selvästi, kun täällä jälkiä on. No puuseppähän se tämän talon rakentaja oli. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, niin Nakke. Tämä oli vuodelta 90. Tämä on niiden viimeisien vuosien lehtiä, mitä täällä sitten on asuttu. Tämä niin kuin tuntuu ihan lukemattomaltakin melkein. Hän kansi oli haalistunut, mutta siisti lehti. Tämmönen lukuvideo tällä kertaa, että en tiedä kiinnostiko tämmöiset, mutta meikäläistä ainakin kiinnostaa. Ja koitetaan vaikka tutustua niihin paremmin sitten, jos joku haluaa vaikka nähdä jonkun vähän tarkemmin, että mitä niissä oli. Mutta eipä nyt tällä kertaa sitten enempää, että nähdäänpä taas ensi videossa. Kiitos!